Varhaisnuoren kehityksestä ikäryhmälle 13–16-vuotiaat. Persoonallisuuden ja tunne-elämän kehitys. Varhaisnuoruus on nopeiden ja laajojen muutosten aikaa, joka saa aikaa hämmennystä niin nuoressa kuin vanhemmassakin. Murrosiässä nuoren tunne-elämä kuohuu. Tunteet heittelehtivät, niiden voimakkuus ja kyvyttömyys hallita hämmentävät nuorta. Nuoresta voi tulla pahantuulinen, töykeä ja vähäsanainen, ja hän voi vaikuttaa itsensä uppoutuneelta ja kyvyttömältä ottaa toiset huomioon. Nuori irrottautuu vanhemmistaan. Itsenäistyminen on kehityksen kannalta välttämätöntä. Irrottautuminen itselle läheisimmästä aikuisesta on usein vaikeinta, ja tämän kanssa syntyy eniten ristiriitoja. Riidat ovat keino, joilla nuori tekee eroa itsensä ja vanhempiensa välille ja itsenäistyy. Fyysinen kehitys. Murrosiän alkamisajankohdassa on suuria yksilöllisiä eroja. Pojilla se alkaa keskimäärin 12-vuotiaana, tytöillä 2 vuotta aiemmin, eli noin 10-vuotiaana. Rintojen kasvu on ensimmäisiä ulkoisia merkkejä tytön alkavasta murrosiästä. Pojilla kivesten kasvu. Häpykarvoitus, ihon rasvoittuminen ja pituuskasvun kiihtyminen viestivät sekä tytöillä että pojilla murrosiästä. Pituuskasvu kiihtyy, mutta ennen sitä pää, kädet ja jalkaterät kasvavat aikuisten mittoihin. Yölliset siemensyöksyt alkavat pojilla noin 13,5-vuotiaana. Ne ja yllättävät erektiot voivat tuntua pelottavilta ja kiusallisilta. Tytöillä kuukautiset alkavat keskimäärin 13-vuotiaana. Kehossa tapahtuvat asiat voivat aiheuttaa tytölle epävarmuuden, ärtyisyyden ja ujouden tunteita. Pojilla fyysinen kehitys mieheksi kestää keskimäärin 3,5 vuotta ja psyykkinen kehitys puolet enemmän. Poika tuntuu taantuvan käytökseltään ja oireilee usein tyttöä voimakkaammin. Tytöllä murrosiän fyysinen kehitys vie noin 4 vuotta, psyykkinen kehitys paljon kauemmin. Seksuaalinen kehitys. Seksuaalisuus herää ja kaikki seksiin liittyvä kiinnostaa nuorta. Pojilla viettipaineet voivat johtaa seksiväritteisiin puheisiin ja käyttäytymiseen, kun taas tytöillä seksuaaliset yllykkeet näkyvät enemmän tunteina ja unelmina romanttisesta rakkaudesta. Itsetyydytys on normaali ja turvallinen keino tutustua ja tulla sinuiksi oman vartalon ja kehittyvän seksuaalisuuden kanssa. Erilaiset kokeilut ovat osa oman seksuaalisuuden löytämistä. Pojat esimerkiksi saattavat masturboida yhdessä. Varhaisnuorten ihastukset ovat usein kaukorakkauksia. Vakavan seurustelun aika tulee myöhemmin. Tämän ikäinen ei kykene tunteidensa myllerryksessä aitoon vastavuoroiseen seurusteluun ja suhteet ovat usein itsekkäitä ja tyydyttävät vain omia tarpeita. Ajattelun ja moraalin kehitys. Nuoren ajattelutaidot kehittyvät merkitsevästi. Käsitys ajasta laajenee ja menneiden, nykyisten ja tulevien tapahtumien jäsentäminen paranee. Myös kriittisyys, jo aiemmin opitun kyseenalaistaminen kuuluvat tähän kehitysvaiheeseen. Nuoren ajattelu saattaa olla tässä vaiheessa mustavalkoista, asiat ovat joko hyviä tai pahoja. Murrosikäinen on etsijä. Valmis paketti vanhempien elämäntavasta, arvoista ja uskomisen tavasta ei hänelle kelpaa. Hän tahtoo löytää oman tiensä ja maailmankatsomuksensa. Kaverisuhteet. Kaverit ovat nuorelle välttämättömiä. He ovat peili, josta nuori katsoo, hyväksytäänkö hänet vai ei. Kun kaverit hyväksyvät nuoren, hänen on helpompi hyväksyä myös itsensä. Ystävyyssuhteessa nuori oppii toisten huomioimista, luottamista, antamista ja saamista. Joskus vastaan tulee myös pettymyksiä. Ystävyyssuhteissa opitut ihmissuhdetaidot ovat pohjana myöhemmille parisuhteille. Yksinäisyys on nuoruudessa kehityksellinen riski. Vanhempien sekä nuorten lähellä olevien aikuisten olisi pystyttävä tunnistamaan yksinäinen nuori ja etsimään yhdessä keinoja tilanteen ratkaisemiseksi. Elämäntapojen
vaikutukset murrosikään. Ravitsemus ja liikunta. Monipuolinen ravinto ja säännöllinen ruokailurytmi ovat tärkeitä murrosiässä. Kasvava ja kehittyvä keho tarvitsee riittävästi energiaa. Myös liikunnasta on monin tavoin hyötyä. Murrosikä saattaa viivästyä esimerkiksi runsaan liikunnan aiheuttaman alipainoisuuden takia. Myös muusta syystä johtuva alipainoisuus voi hidastaa kehitystä. Tästä syystä laihuushäiriöön eli anoreksiaan sairastuvat nuoret kehittyvät hitaammin, jos ollenkaan. Murrosikä käynnistyy uudelleen, kun paino saavuttaa normaalialueen. Vastaavasti ylipainoiset lapset ja nuoret tulevat usein murrosikään muita aikaisemmin. Uni. Murrosiässä syvän unen aikana muodostuu kasvuhormonia, joka on niin pituuskasvuun kuin lihasten kehittymiseen tarvittava hormoni. Jos yöuni on riittämätöntä, se voi tarkoittaa, että tarvittavaa kasvuhormonia ei synny tarpeeksi. Se saattaa näkyä kasvutahdissa. Murrosikäisen pitäisi nukkua noin 8-10 tuntia vuorokaudessa ja nimenomaan yöaikaan, ei päivällä. Vuorokausirytmistä kannattaa pitää siis kiinni. Myös aivot tarvitsevat riittävästi syvää yöunta. Unen aikana aivoissa tapahtuu vahvistumista, muun muassa päivän aikana opituista asioista valmistetaan pysyviä muistijälkiä. Liian vähän nukkuvilla muisti pätkii, keskittymiskyky on huono ja tarkkaavaisuuden säilyttäminen jopa mahdotonta. Tupakka. Tupakointi nuorella iällä on monestakin syystä erityisen huono tapa. Tupakassa on tuhansia ainesosia, joista osa on luokiteltu myrkyiksi. On selvää, että kasvava ja kehittyvä keho ei tällaista myrkkyä tarvitse. Tupakka voi monella eri tavalla vaikuttaa kasvua hidastavasti. Lisäksi tupakka heikentää luita, haurastuttaa ihoa, estää keuhkojen normaalikehitystä ja lisää sairastumisriskiä niin flunssiin kuin vakaviin syöpäsairauksiin. Alkoholi. Myös säännöllinen alkoholin käyttö nuoruusiässä vaikuttaa kehitykseen monella tavalla. Ennen kaikkea toistuvat humalat vaikuttavat kehittyviin aivoihin. Alkoholia käyttävän nuoren aivot eivät rakennu niin kuin pitäisi. Se saattaa näkyä muistin heikkenemisenä, keskittymisvaikeuksina, mielialaongelmina. Alkoholi voi vaikuttaa myös pituuskasvuun ja hormonitoimintaan. Nuoret ovat erityisen herkkiä tulla riippuvaiseksi alkoholista. Luonnollisesti humalatilaan liittyy muitakin riskejä, kuten tapaturmat. Humalainen henkilö ei pysty pitämään itsestään huolta ja saattaa näin joutua vaaratilanteisiin. Muut päihteet. Kaikkiin päihteisiin liittyy terveysriskejä. Yksittäinenkin kokeilukerta voi olla vaarallinen. Tuttu reseptilääkekin väärinkäytettynä voi aiheuttaa vakavia haittoja. Imppaamiseen voi liittyä sekavuutta ja kudosvaurioita aivoissa. Huumeiden käyttöön liittyy suuri riippuvuuden riski ja monenlaisia mielenterveyttä ja kehon terveyttä vaarantavia sairauksia. Yhteenvetona vielä, nuorten suurimmat riskit liittyvät terveyteen, tapaturmiin ja päihteisiin. Anne! Hei! Mitä tää nyt tapahtuu? Bileisi. Hei! Ai vittu. Mistä sä oot tulossa? Ai Reija nuon. Hei, pääsetkö sä nyt ylös sieltä? Koske saatana. En mä jaksa nostaa sua. Ai vittu. Koske nyt ne helvettiin. Hei! Ai kamala! Hei! Sä löit pää! Voi herran jumala! Älä koske mun nyt. Hei! Voi kauhea! Eikä missä mun puhelin nyt on? Nyt sen bileisi. Ei paska! Hei, nyt ihan oikeesti. Nyt siitä sähää. Ei, no hei, Älä koske mut siitä. Kun sul tulee verta päästä, mun on pakko soittaa
Ai hei, ambulans, voi kamala. Älä nyt vittu soita, mitkä älä mene täältä. Ai. Hei, Anne, nyt siis, pääseksä sä nyt ylös? Mene pois! Ei kun mun pitää nyt... Mene pois! Ota Ei nyt musta toi. mitään vikaa, mä lähden. Hei kun se valot verta. Ai sä. Herran Jumala. Älä aina sählä. Oi, Aina oi. sä oot Herran tommoinen. Jumala, kun mun pitää hei soittaa. Ai. Ei, pääseksä hei nyt ylös sieltä? Älä reis. Ei, oikeesti. Mutsi. Ei mulla mikään hätää. Haloo, hei haloo. Ei oo hätää. Mut Mene pois, mene pois, mene pois. Sillä vuotaa päästä verta. Hei, älä Me nyt tarvitaan tuu tänne. ambulanssi tänne. Au. Joo, siis Turku. Mene pois, mene pois, mene pois, mene pois. Joo, Ilmarisen tielle. Äiti, mene pois. Joo, yksi aika. Joo, äkkiä nyt tulkaa. Herra Ai, Jumala. mene nyt. Joo. Ei, nyt Anne. Hei, sieltä on... Älä nyt. Tule. Ei, tule. Hei. Apua. Herjesta. Lopeta nyt. Jumala. Päivää. Tytärnissä kaatu tohon ja nyt sitä verta tulee ihan kamalasti. Äiti, rauhoittukaa äiti. Lopeta. Joo. Menkää te hetkepäs, me katsotaan tilanne. Nyt Rauhoitu. Noniin. Hei. Nyt ne kuuluu. Moi. Mikä sun nimi on? Mitäs? Mene sinäkin nyt. Anne, mä oon ambulanssista, mä tulin sua auttamaan. Joo. Kerroks sä vähän mitä sulla on tapahtunut? No mä tulin kotiin. Niin. Siis toi yksi Miten sä hyökkäsi mun seteisen kimppuun. lattialla nyt oot? En mä tiedä, toi. Niin. Mutsi rupesi riahuu jotain Joo. ihan sikana. Joo, mut Se kaatus siihen. joo, se kaatui siihen lattialle, joo. Sattuuko sua Anne jonnekin? Miten päähän vähän? Päähän sattuu. Saanko mä vähän kokeilla täältä? Sattuuko sua tänne jonnekin muualle? Ei, kun No. tänne näin. Tänne. Niin. Sattuuko jalkoihin? Ei. Ei. Se matto. Päähän vaan sattuu. Saako sitä päätä vähän katsoa? No ehkä vähän. Joo. Voi kauhia, siellä onkin. Onks siellä jotain? Joo, siellä on tommonen, mikä tarvii kuule nyt saada semmoisen, että lääkäri vähän paikkailee sitä. Ajaa. Joo, se näyttää siltä. Mulla olisi kuule tuo työpari tuolla meidän autossa, niin sidotas vähän sitä siihen. Kuka toi hullu edu mukaan? Ei kun me pärjätään tässä ihan ilman äiti. Noniin. On äitillä hänen henkilöturvatunnus jossain ylhäällä, että sen verran tarvittaisiin äiti apuja. Joo, siis Kuinka vanha sä oot? 13 ja se on tossa kunnossa. 13. Onko tämmöistä tapahtunut aiemmin? Ei. Mun päälle Eli särkee tiedätkö se sä, ääni. äiti sellaista, että tästä täytyy nyt tehdä sitten vielä lastensuojeluilmoitus tietysti. Niin, kiitti. Joo. Hei, äiti, rauhoitu. Se ei auta tässä kohtaa nyt yhtään. Voisiko ton viedä johonkin hoitoon vähän? Kestää. No, ei nyt niinku, mua ei oikeesti, tää on mun mielestä ihan naurettavaa, että sä naurat. Ja tää on vakava tilanne. Lähdä pois. Saanko mä nyt sit, mihin te viette hänet? Me viedään lapsi autoon, niin mä tulen hetken päästä kertomaan sulle. Selvä. No niin, mutta me mennään tänne autoon vähän tutkimaan lisää ja tullaan hetken päästä kertoa sulle sitten jatkoista. Niin pieni hetki, tullaan kohta. Moi! Mitä kuuluu? Pitkästä aikaa tuntuu siltä, että jotain puuttuu. Sataino, jolle pysty puhumaan. Sataino, joka pystyy vaikuttaa muuhun. Nää nimit on kierron. Jätkä tosi. Mut kun meis kaikissa on viko, niin mä laitan